sähkönkulutuksesta noin 18% tai katettiin tuulivoimalla koko Suomessa viime vuonna. Ja Suomessa on tällä hetkellä pystyssä noin 1600 tuulivoimalaa tuulivoimayhdistyksen tietojen mukaan. Ja niistä on 190 kappaletta Etelä-Pohjanmaalla. Etelä-Pohjanmaan osuus koko tuulivoimatuotannon tuotantokapasiteetista on 12%. Etelä-Pohjanmaalla taas sitten suurin tuotantokapasiteetti tällä hetkellä on Alajärvellä. Ja Alajärvi onkin niin kuin kuntavertailussa kahdeksanneksi suurin. Alajärvelle rakennettiin viime vuonna tuulivoimaa sen verran, että Alajärven kunta on kuntana kahdeksanneksi suurin tuulivoimatuottaja. Sähkön kulutus Etelä-Pohjanmaalla on ollut niin kuin 2022 vuodesta 10 vuotta taaksepäin, niin sillä välisellä ajalla aika lailla samanlainen koko ajan. Se on noin vähän reilu 2000 gigawattituntia, taisi olla viime vuonna 2200 gigawattituntia. Samassa ajassa kuitenkin sähkön tuotanto tämän maakunnan alueella on roimasti kasvanut. Kun se 10 vuotta sitten oli 600 gigawattituntia, niin nyt se on lähes 2000 gigawattituntia. Ja tuulivoiman kehittäminen on siinä suurin tekijä. Vuonna 2022 maakunnan sähkön tuotannosta 1500 gigawattituntia tuli tuulivoimasta. Eli ollaan tultu aika roimasti sähkön tuotannossa ylöspäin ja voidaan kohta puhua siitä, että kulutus ja tuotanto on niin kuin samassa suhteessa, että oltaisiin niin kuin maakuntana periaatteessa omavarainen sähkön tuotannon suhteen. Eli kyllä sitä voi pitää tosi merkittävänä asiana, merkittävänä teemana energiasektorilla Etelä-Pohjanmaalla tuulivoiman tuotanto. Suomessa on maatuulivoimahankkeita viime vuoden lopun tietojen mukaan 380 kappaletta. Niissä on tuotantokapasiteetti 70 000 megawattia, eli 70 gigawattia. Ja niissä on voimaloita eri vaiheissa, nämä hankkeet tosiaan on, niin voimaloita on noin 8000 kappaletta. Merituulivoimahankkeita on 32 kappaletta ja niissä on melkein sama tuotantokapasiteetti kuin näissä lähes 400 maatuulivoimahankkeessa, eli ne merituulivoimahankkeet on isoja. Ja Etelä-Pohjanmaalla eri kehitysvaiheessa olevia hankkeita on 27 kappaletta Etelä-Pohjanmaan liiton tietojen perusteella, kun tuossa katsoin. Ja näissä kehitetään 500 voimalaa, eli näiden hankkeiden voimalamäärä on 500 voimalaa yhteensä ja kapasiteetti 4000 megawattia. Eli siinä vähän sitä mittakaavaa. Kyllä se keskeinen tavoite on se, että edistää uusiutuvan energian tuotantokapasiteettia, nimenomaan hajautettua tuotantokapasiteettia myös Etelä-Pohjanmaalla koko Suomessa. Sitä kautta edistää sähkön omavaraisuusastetta, nostaa sitä ylöspäin. Suomessa kuitenkin kaavaillaan, että sähkön kulutus nousee 50% 2030 mennessä. Eli tästä 2020-luvun alusta niin 50% nousisi tuonne 2030 mennessä. Niin se on iso kulutuksen muutos. Etelä-Pohjanmaata, jos katsoo, niin varmaan tällä hetkellä merkittävin aloite tai hanke tai projekti on tuo Etelä-Pohjanmaan maakuntakaava ja maakuntakaavan kehittäminen. Se on tulossa nyt syksyllä päätösvaiheeseen, tai ehdotus tulee päätöksentekoon. Siellä on osoitettu uusia tuulivoimalan tuotantoalueita, soveltuvia tuotantoalueita. Niitä on nyt lisätty sitten ja ne tulee myös osaksi sitä päätöksentekoa. Joten voi sanoa, että kyllä maakuntakaavan ja maakunnan tavoitteena on uusien tuulivoimatuotantoalueiden kehittäminen ja että niitä tuulivoima-alueita tulee lisää. Voi sanoa sillä tavalla, jos ajattelee niin kuin maakuntakaavan näkökulmasta.
No, tuulivoiman kaavoitusprosessihan on pitkällinen projekti ja pitkällinen prosessi. Sisältää tosi monia vaiheita. Se on jo itsessään niin kuin työläs ja haastava kokonaisuutena. Siinä on erilaisia tavoitteita, hanketoimijat, maanomistajat, kunnat, mitä kaikkia siihen liittyykään, kuntalaiset. Hankkeet kestää pitkään. Isojoella meillä on esimerkiksi ollut tämmöinen 10 vuotta kestänyt kaavoitushanke, joka välillä jo muuttui, koska teknologiakin tuulivoimaloissa muuttui ja muuttui niin kuin hankkeen aikana, että haluttiinkin sitten kesken hankkeen muuttaa kaavoitusta niin, että kaavoitetaan erilaisia voimaloita kuin mitä, millä aloitettiin. Eli teknologian kehitys on ollut tuulivoimassa niin edennyt niin nopeasti, että kaavahankkeet ei tahtonut pysyä tuossa jossain kohtaa perässä ollenkaan. Meillä on tämä 10 vuotta vanha hanke, joka on luvitettu nyt jo, mutta sitä ei ole edelleenkään rakennettu. Eli kyllä rakentamispäätöksiin myös vaikuttaa tämänhetkinen investointiympäristö. Korot on noussut ja inflaatio on nostanut rakennuskustannuksia. Se vaikuttaa, että jonkun verran on vähemmän nyt rakentamispäätöksiä tullut viime vuoden ja alkuvuoden aikana uusia rakentamispäätöksiä. Myös Fingridin verkko ja siirtokapasiteetti aiheuttaa tällä hetkellä pullonkaulaa. Se toivottavasti on Etelä-Pohjanmaalla korjaantumassa tuolla 2030 mennessä sekin. Eli nyt uusia siirtolinjoja Fingrid rakentaa ja sähköasemia sitten tännekin alueelle ympäri Etelä-Pohjanmaata, niin siinä on nyt ainakin sellaisia haasteita. Ja täytyy todeta, että kyllä niin kuin myös kaavoituksen osalta, kun kunta vastaa kaavoittamisesta, niin koko ajan käy haastavammaksi. Seuraavien tuulivoimahankkeiden tulee huomioida edelliset tuulivoimahankkeet ja yhteisvaikutukset muuttuu koko ajan ja yhteisvaikutuksia tulee enemmän. Joten kyllä myös niin kuin kaavoittamisen suhteen tila alkaa yksinkertaisesti loppua jossakin kohtaa kesken ja sitten tähytäänkin sinne merialueelle.